puolikin. Seuraavana. Joo, tuu muuten. Mennään, koska... Joo, mennään tänne. Ja kommentoikaa muuten alle, että jos te haluatte lisää tämmöstä samanlaista, että pelata mun puolipittuvelin kaa. Tän kaa. Me viikkikään. Joo. Joo, me vedetään ton. Ei toi ei joulu. Ei mä päästä hoi. Ei mä. Oota, mä lähden juoksemaan tänne, vaikka se tulee mun perässä. Mä katon, tuleeko se. Joo, tulee. Oi. Ei mistä sä tietää, kuinka missä mä oon. Onko mä eksytän tältä? Onko mä sain eksityä? Joo. Oikeesti, meidän pitää löytää just näitä kakkuja ja mä löysin vasta äsken ekaa. Ei se taas tanssit ja... Joo. Noin. Skibidi. Mä vedetään. Ei ole. Tommonen ääni siitä. Joo, nyt me saatiin noin palkka. Mitäs vois laittaa? No mä laitan ton sitten. Tuu mennään. Joo. Mä otin sut nyt tänne, mutta... Joo, nais. Niin jo, mä en oo varma sanoiks mä tän jo, että... muistakaa kommentoida alle, jos te haluatte lisää tämän. No kulma sit sanoo kulma. Tässä on eka radio. Pitääks meidän olla koko ajan jossain venttiileissä? Hetkinen reppu. Okei. No mä vedän nyt täällä missä mä vedän. Joo, täällä ei oo sit hiireliä. Tai mitä. Tai ainakaan mulla ei näy mulla on no simmaalla ainakin. Ja aina kun sä menet ventteihin ylöspäin, sit sä pystyt sprinttaamaan. Tai mä pystyn ainakin sprinttaamaan näköjään. Onko mä... Noin, me beissiin, jos sä muistat missä se on. Hei, mä näen sut. Kato kuin nopea mä menen. Ei kun emme pääsekään. Ylöspäin pystyy sprinttaamaan ainakin. Ei, mistä? Emo jos mä en nyt muista mistä oikein näin.
2 minuutissa. Kato kuinka paljon sä sait rahaa. Mulla oli ensin 200 ja nyt mulla on 450. Itsellä on 900. Juu, tuu mennään. Joo, matkaseuraamusta en. Voi näytää eskiä tai joku. Oota, paina tätä Joo. Mitä? Ei, miksi? Toi on just se tyyppi, joka yhdessä ottaa. Vittu! Joo, mitä mun näytöllä? Joo, mut tää on joku kuplamaa. No niin, nyt tää efekti lähti. Eli yksi juttu pitää löytää tuolla blocked. Niin, munkin mielestä se on hyvä juttu, mutta... onko se tää? Ei kun tästä avautuu nyt ovi tästä. Täällä ei ole kyllä yhtään mitään. Ei oo. Tästä avautuu. Ei täällä oo mitään. Ei ole No missä? paitsi siellä on... Miss nää kaikki on? Joku... Esku. White chicken. Hei tää meni. No täällä ei oo mitään. Missä nää on? Ei täältä löydy mitään. No mä nyt löysin basea takas, mutta... Ei löydy täältä mitään. Joo, mennään vaan kattoo. Kuuliks te? Mä nauroin täällä. Ei me löydetä mitään. Mikä? Ei kun jaa, sä oot sinä. Joku ihminen, joka tanssii. Onks täällä hirviöitä? Ei. Täällä pitäis olla, koska se eka tuli suoraan mun naamaan. Mitä? No ei ookaan. Mennätkää hetki, mä laitan tän pausselle, että nähdään kohta. Me jatketaan tätä, kun me ei löydetty yhtään mistään sitä tabletti. Nois, mullakin on tabletti. Mullakin on käsi. Ei vaan. Tää on ihan täydellinen. Niin. Kato sun taakse. Noniin. Koska sun takaa tulee semmonen äijä. Kipidin. Ei, voi on jumitu. Ei. Ei. Kuoliko sitä? Ei. Noniin. Joo, mä kuolin. Sois. Moro.